Vaasan ammattikorkeakoulu VAMK on monialainen ja kansainvälinen korkeakoulu. Meillä on 12 eri koulutusta ja niistä kaksi on englanninkielistä. Ja meillä voikin opiskella insinööriksi, tradenomiksi, sairaanhoitajaksi, terveydenhoitajaksi tai sosionomiksi. Me tehdään tiivistä yhteistyötä alueen työelämän kanssa ja meidän opiskelijoilla onkin erinomaiset mahdollisuudet työharjoitteluun. Ja valmistumisen jälkeinen työllistymisprosentti onkin meillä lähes 100 luokkaa. Eli meidän opiskelijat työllistyy erinomaisesti tänne alueen yrityksiin. No, työelämähän kehittyy koko ajan ja tänä päivänä pitää olla hyvin niin kuin, aika moniosaaja. Ja kansainvälisyys on yksi tärkeä osa nykypäivän työelämää, ja VAMK onkin erittäin kansainvälinen korkeakoulu. Että meillä on erinomaiset mahdollisuudet kansainvälistyä jo opintojen aikana. Esimerkiksi työharjoittelun, vaihto-opiskelun kautta tai projektiharjoittelun kautta. Mutta myös kotikansainvälistyminen on mahdollista, sillä meillä on paljon vaihto-opiskelijoita täällä. Thaimaa on meidän pitkäaikainen yhteistyökumppani. Ne historian juuret sinne menee noin 10 vuoden taakse, jolloin tämä yhteistyösopimus on alkanut, tai se on itse asiassa pitempi kuin 10 vuotta. Siellä on, se on hyvin suosittu kohde meidän opiskelijoille, ja mikä sitä tekee semmoisen niin kuin hyvän ihan koko VAMKia ajatellen on se, että siellä meidän kaikki opiskelijat, kaikki alat, että siellä on sekä liiketaloutta, tekniikkaa, sosiaali- ja terveysalaa, matkailua, eli kaikkia näitä aloja on löytynyt sieltä, että ja se on ollut semmoinen helppo paikka sitten lähteä, että ja miksi ehkä meidän opiskelijatkin siitä pitävät, että ehkä se on jotain vähän erilaista, että näkee ehkä vähän erilaista maailmaa kuin sitten Euroopassa, että vaikka meillä muuten Euroopassa on paljon partnerikorkeakouluja, että meillä on kaiken kaikkiaan 110 noin suunnilleen 110 partnerikoulua, jossa meidän opiskelijat sitten opiskelee vaihtonsa aikana. No, Vaasahan on todellinen opiskelijakaupunki, eli täällä on joka viides vastaantulija on korkeakouluopiskelija. Eli täällä ei varmasti jää yksin, eli kavereita riittää ja nuoria on paljon. Ja meillä on myös paljon kansainvälisiä opiskelijoita täällä katukuvassa, että tämä on niin kuin, tämä ei ole tylsä paikka. Ei.